please. Please, sit down. Istukaa, olkaa hyvä. Kiitos. Oliko teillä todistus suomen kielen taidostanne? On. Ja huoltopoliisin lausunto. Ei ole, pitäisikö olla? Ja se onkin mulla täällä teidän mapissa. Olette odottanut kauan. 1,5 vuotta. Tarkoitan täällä. Ei, 1,5 tuntia vaan. Tarkoitin, että olen odottanut tätä kuulustelua 1,5 vuotta. Erkki Nygren. Kiitos. Ja mitä te opiskelitte Englannissa? Filosofiaa. Ei nyt. Ei nyt, mulla on kuulustelu. Älä soita mulle töihin, Jouko. Äiti, mä panen luurin alas nyt. Minkälaista filosofiaa? Kaikenlaista. Koko skaala. Antakaa jotain esimerkkejä. Että siihen voi sanoa. Siis meidän piti opiskella koko tiedon haaraa ja sitten 3 vuoden jälkeen oli tutkinto, jossa kysyttiin vaikka mitä. Niin, mutta mitä kirjoja te luitte? Luin varmasti monta 100 kirjaa. No mainitkaa yksi. Wittgensteinin Tractatus Logico Philosophicus oli yksi niistä. Oliko muita? Luitteko te vaikka esimerkiksi Karl Marxin kirjoja? Kyllä, tietysti. Mähän juuri sanoin, että... Mitä? Murha, niin. Ja arvaa, kuka löysi ruumiin. Kyllä. Täällä vilisee poliiseja. Lehtimiehet kävi aamulla ne haastatteli ja ne otti musta kuvaa ja kaikki. Se on jo Iltiksessä. Joo, mutta mä en voi just nyt puhua. Illalla sitten. No vaikka merimiespihviä. Joo, hei. Niin, Marx. Ei teillä sattuisi olemaan Ilta-Sanomia. On, kyllä. En ole edes saanut selvää sen henkilöllisyydestä.